Hei ja tervetuloa grillaamaan Kikkomanin kanssa. Nimeni on Adi Maček ja olen kaksinkertainen grillauksen maailmanmestari. Tänään käytämme grilliä ulkokeittiönä ja teemme yhdessä helppoja mereneläviä. Wokille on ominaista korkea lämpö. On erittäin tärkeää paistaa merenelävät lyhyesti ja nopeasti, jotta ne ovat edelleen läpikuultavia sisältä. Kikkoman soijakastike on perinteinen kalaruokien kumppani. Käytän sitä yksinkertaisesti wokkiruuan maustamiseen, jotta maku pääsee täydellisesti oikeuksiinsa. Mereneläviä wokkipannulla ei ole mikään arkinen ruoka. Tällä erotut joukosta grillatessasi ystäviesi kanssa.